Kempillä hyökkäys päin kiekon riisto, Perini laukaus, Pilman on paikassa ja Pilman lyö kiekon häkkiin. Sieltä se tulee se Pilmanin sadas maali Jypin paidassa, kun vajaat 7 minuuttia on ensimmäistä erää pelattuna, 6.49, jos ihan tarkkoja ollaan. Erik Perinin reboundista Tuomas Pilman viimeistelee. Se on Pilmanin ensimmäinen maali ja ensimmäinen tehopiste tällä kaudella.